syötämme siis laatikkopotentiaalin kvanttimekaanisen koneiston sisään kas näin. Menemme koneiston sisään ja laitamme sen käyntiin. Tämä tarkoittaa, että seuraavaksi käymme hieman läpi matematiikkaa, mutta yksityiskohtien ymmärtäminen ei kuitenkaan ole välttämätöntä. Tärkeää on vain hahmottaa, että hiukkaset ja aaltofunktiot ja energiat ylipäätään seuraavat tiettyjen yhtälöiden ratkaisuista. Mutta tartutaanpa toimeen ja tarkastellaan potentiaalia. Se on symmetrinen kolmen akselin suhteen siten, että x, y ja z-suunnat ovat toisistaan riippumattomat. Tämän vuoksi voimmekin ratkaista ongelman eri suuntiin erikseen ja lopuksi vain yhdistää eri suuntien ratkaisut yhdeksi kolmiulotteiseksi ratkaisuksi. Aluksi siis riittää tarkastella yksiulotteista äärettömän syvää potentiaalikuoppaa. Potentiaali on nolla laatikon sisällä, ääretön sen ulkopuolella, eli kun x on pienempi kuin nolla tai suurempi kuin laatikon särmän pituus L. Ja etsittävänä on sitten aaltofunktio psi, joka on jonkinlainen funktio täällä laatikon sisällä. Sitten tartutaan vain härkää sarvista. Ratkaistavana on mikäpä muukaan kuin Schrödingerin yhtälö. Hamiltonin operaattori H operoituna aaltofunktion psi on yhtä suuri kuin hiukkasen energia E kertaa tämä sama aaltofunktio psi. Yhtälö voidaan kirjoittaa auki, kun muistetaan, että Hamiltonin operaattori on kineettisen energian operaattori, joka sisältää aaltofunktion mutkaisuuden, eli tämän toisen derivaatan, ja potentiaalienergian operaattori, eli potentiaalifunktio U. Nyt koska potentiaali täällä laatikon ulkopuolella on ääretön, aaltofunktion täytyy olla siellä nolla. Eli jos aaltofunktio psi valuu hiemankaan tämän laatikon ulkopuolelle, niin tällöinhän hiukkasella on jokin äärellinen todennäköisyys olla täällä äärettömän potentiaalienergian alueella, jolloin myös kokonaisenergia olisi ääretön. Näin siis ei voi olla. Eli koko aaltofunktion täytyy olla tämän laatikon sisäpuolella. Joten kun aaltofunktio psi poikkeaa nollasta, niin u on nolla, ja kun u poikkeaa nollasta, niin psi on nolla. Tämä termi täällä on siis aina nolla, jolloin se katoaa, ja laatikon sisällä Schrödingerin yhtälö saa tämän yksinkertaisemman muodon. Tämä yhtälö on niin kutsuttu differentiaaliyhtälö, eli yhtälö, joka sisältää sekä tuntemattoman funktion psi, että sen saman funktion derivaattoja, tässä tapauksessa toisen derivaatan. Lisäksi emme edes tiedä energiaa E. Yhtälö vaikuttaa siis aika kinkkiseltä. Emme tunne psiitä, mutta silti pitäisi osata laskea sen toinen derivaatta ja samalla saada ratkaistua myös energia E. Mutta tästä kinkkisyydestä huolimatta voimme silti aina yrittää arvata tämän ratkaisun. Sillä jos löydämme yhtälön ratkaisun arvaamalla, niin mitä sen on väliä, että ratkaisu löytyy arvaamalla? Ratkaisu on silti aina ratkaisu. Yritetäänpä siis sellaista aaltofunktiota psi, kun a kertaa sini kx, missä a ja k ovat toistaiseksi tuntemattomia vakioita. Jos näin on, niin tämän psiin derivaatta on tämä. Sinifunktion derivaatta on kosini, ja lisätekijäksi tulee sinin sisäfunktion derivaatta k. Edelleen psiin toinen derivaatta on tämän derivaattafunktion derivaatta. Kosinin derivaatta on miinus sini, ja lisäksi tulee kertojaksi kosinin sisäfunktion derivaatta k, eli yhteensä k toiseen. Kun toinen derivaatta sitten sijoitetaan Schrödingerin yhtälöön, niin saadaan tämä lauseke, eli muokattuna tällainen sulkulauseke kertaa a kertaa sini kx. Mutta tämähän täällä ei ole mitään muuta kuin ratkaisuyritteemme psi. Eli tästä voimmekin huomata, että psi toteuttaa Schrödingerin yhtälön, mikäli energia e on täsmälleen tämä lauseke täällä. Eli siispä aaltofunktio a kertaa sini kx on kuin onkin
Schrödingerin yhtälön ratkaisu, eli arvauksemme oli onnistunut. Ratkaisu ei kuitenkaan ole vielä valmis, sillä emmehän tiedä, mikä tämä vakio K edes on. Se kuitenkin saadaan kiinnitettyä tarkastelemalla reunaehtoja. Schrödingerin yhtälön toteuttava aaltofunktio näyttää siis tältä, eli laatikon ulkopuolella se on nolla, kuten aiemmin totesimme, ja sisäpuolella muotoa sini kertaa kx. Kun koon arvo muuttuu, niin siniaallon aallonpituus muuttuu. Koska aaltofunktio ei voi mennä laatikon reunalla nollaan äkillisesti, muutenhan aaltofunktiossa olisi äärettömän jyrkkä mutka ja siten äärettömän suuri kineettinen energia, niin sen vuoksi laatikon reunalla täytyy aina olla sinifunktion solmu, eli nollakohta. Fysikaalisesti hyväksyttävä aaltofunktio voi siis näyttää tältä, tai tältä, tai tältä, tai tältä, tai niin edespäin. Matemaattisesti tämä puolestaan tarkoittaa, että vaikka origossa sini, eli aaltofunktio, on aina nolla, joka tapauksessa, niin sinilausekkeen täytyy olla nolla myös täällä L:ssä. Sini argumentista K kertaa L on nolla, kun K kertaa L on jokin piin monikerta, eli P kertaa pi, missä P on jokin nollasta poikkeava kokonaisluku. Ja tässä yhteydessä tästä P:stä tuleekin tätä aaltofunktiota kuvaava indeksoiva kvanttiluku. Tässä tapauksessa se kertoo aaltofunktiossa oleviin kupujen lukumäärään. Vakio K on siten jokin pi per L:n monikerta. Ja tämän avulla saamme ratkaistua lopullisen P:stä riippuvan energian EP ja sitä vastaavan aaltofunktion psi P. Aaltofunktion norvitusvakio A täällä saataisiin ratkaistua vaatimalla, että aaltofunktion neliön integraalilaatikon yli olisi täsmälleen yksi, mutta sen laskeminen ei ole nyt tarpeen, joten ei tehdä sitä. Ja tämä on sitten sen yksiulotteisen potentiaalikuopan lopullinen ratkaisu. Ja aaltofunktiot näyttävät tältä. Perustilalla P on yksi ja aaltofunktiossa on yksi kupu. Ensimmäisellä viritystilalla aaltofunktiossa on yksi solmukohta ja kaksi kupua, energia on suurempi ja niin edespäin. Mutta siirrytään nyt sitten takaisin varsinaiseen kolmiulotteiseen tapaukseen. Schrödingerin yhtälö laatikon sisäpuolella on yksiulotteisen yhtälön suora yleistys, eli kineettinen energia painottaa huomion aaltofunktion mutkaisuuden näihin kaikkiin kolmeen suuntaan. Ja aaltofunktio on sekä x:n että y:n että z:n funktio. Nyt voimmekin itse asiassa heti kirjoittaa tämän yhtälön ratkaisun suoraan, sillä se on vain eri suuntien yksiulotteisten ratkaisuiden tulo. Eli ratkaisu aaltofunktio on sini x:stä kertaa sini y:stä kertaa sini z:stä. Siten että kaikilla kolmella suunnalla on omat kvanttilukunsa. X-suunnalla on kvanttiluku P, Y-suunnalla Q ja Z-suunnalla L. Ja kaikki kvanttiluvut ovat ykköstä suurempia kokonaislukuja. Se, että tämä oikeasti on Schrödingerin yhtälön ratkaisu, voi nähdä vaikka siten, että jos tarkastelemme tässä yhtälössä toista derivaattaa vain ja ainoastaan X-suhteen, niin kaikki muut tekijät täällä ovat x-derivaatan suhteen vakioita. Tällöin derivoinnin vastaus tulee täsmälleen samasta laskusta kuin edellä yksiulotteisessa kuopassa. Ja kun kolmen suunnan kineettisen energian osat täällä lasketaan yhteen, niin kokonaisenergiaksi saadaan tämä lauseke, eli tämä vakio kertaa kaikkien eri suuntien kvanttilukujen neliöiden summa. Ja tämäpä onkin jo lopullinen tuloksemme laatikkoatomin aaltofunktioiksi ja energioiksi, ja voimme nyt poistua koneen sisältä.
Alun perin siis halusimme tietää hiukkasen energiat ja aaltofunktiot tällaisessa kolmiulotteisessa laatikkopotentiaalissa. Laitoimme potentiaalin tämän kvanttimekaanisen koneiston sisään, väänsimme kampea ja koneisto sylkäisi aaltofunktiot psi, pql, jotka ovat sinien tuloja, ja energiat e, pql, missä nämä p, q ja l ovat tiloja indeksoivia kvanttilukuja, jotka syntyivät matemaattisina ikään kuin oheistuotteina ja kuvasivat aaltofunktioiden kupujen lukumäärää.